YHK-koulu, mistä te olette täällä? Teitte jo paljon.
Walking on ice was really fun and exciting. Joo, eli hän sanoi, että on ollut kiva kävellä jään päällä ja on ollut kiinnostavaa. Joo, oli tosi kiva opetella turkin kieltä. Going into the sauna and walking in the icy water was fun. Hän sanoi, että saunassa käyminen, jäällä käveleminen on tosi hauskaa. Joo, no lätkän pelaaminen näin kanssa oli kyllä henkilö. Oli hauska käydä vähän kaupunkiseudulla ja näyttää niillä vähän Helsinkiä. The trip was so nice and very fun. I had a good time. Oli kiva matka ja oli hauska. It was fun to hang out in the park. Ne tykkäs hengata Kimmun puistossa. Ja on ollut hauskaa oppia englantia. On ollut hauskaa shoppailla. Walking on the ice. Jäänpääkävely on ollut hauskaa. Oli kiva oppia uusia asioita. It was fun meeting new people. Oli hauska tavata uusia ihmisiä. Learning about culture in Finland was such a nice experience. Suomen kulttuurin oppiminen oli kiva. Ja sitten oman kielitaidon parantaminen ja uusien ystävien saaminen oli kiva. Mä tykkäsin luistelusta ja sitten siitä pajapäivästä. It was nice to get closer to everyone. Ja hän sanoi, että tämä oli kiva niin kuin tulla lähemmäksi kaikkien kanssa. It was nice to meet and spend time with everyone and new people, and it was a great experience. Oli kiva tutustua uusiin ihmisiin ja viettää heidän kanssa aikaa, ja oli kiva kokemus. Ja hauskinta oli päästä tutustumaan heihin ja olla Kimmopuistossa ja mennä shoppailemaan. Kiitos kutsusta. Oli ihana ja sika hauska. Mä tykkäsin eniten, kun me mentiin luistelemaan. Oli kiva, kun ei tarvinnut tulla viikkoon kouluun, niin sä vähän lomaa. It was nice to hang out with new people. Eli Kaanin mielestä oli kiva hengata uusien ihmisten kanssa. Walking on the ice water was very fun. Jääkävely oli tosi kiva. Siis upeasti kerrottu ja käännetty, upeasti puhuttu englantia. Eiköhän anneta aplodit vielä näin hienoille joukkoille. İnşallah bir daha görüşelim. Finlandiya'da ya da Türkiye'de. Teşekkür ederim.